Hyvää huomenta. Mulla on tänään vähän erilainen työpäivä ja mä menen töihin Helsinkiin. Puhutaan vähän, miten mä pääsen sinne, millä mä matkustan. Ensin mä ajoin kotoa tänne rautatieasemalle autolla. I was using the car. Ajoin autolla. Nyt mä odotan junaa. Ja kun juna tulee, mä menen junalla Helsinkiin. Junalla. I'm using a train to get there. Menen junalla. Myös olisi ollut mahdollista, että mä olisin mennyt bussilla, using a bus. Ja kun mä olen Helsingissä, mä menen rautatieasemalta työpaikalle kävellen, niin että mä kävelen, walking, kävellen. Eli mä tulin autolla, mä menen junalla, en mene bussilla ja menen kävellen. Miten sä menet sun töihin? Kirjoita mulle kommenttiin.